Oletko koskaan miettinyt, että mitä taloudellisesti riippumattomaksi tuleminen oikeasti vaatii? Että haluatko oppia, kuinka saada raha tekemään töitä sinulle sen sijaan, että sinä teet töitä rahan eteen? Jos näin on, niin Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosakilta voi olla juuri se kirja sinulle. Tällä videolla tarkastellaan lähemmin tätä Robert Kiyosakin kirjaa ja käsitellään näitä kirjan keskeisiä käsitteitä, kuten talouskasvatuksen tärkeys, varojen ja velkojen ero sekä passiivisen tulon voimaa. Joten istu alas, rentoudu ja käydään nopeasti läpi, mitä tämä kirja on ja kannattaisiko juuri sun lukea se. Robert Kiyosaki on Amerikan japanilainen liikemies, jonka omaisuus tällä hetkellä on siinä about 100 miljoonan dollarin paikkeilla. Ja Robert toimii liike-elämän parissa 80-90-luvulla ja jäi eläkkeelle sitten 47-vuotiaana. Ja lainausmerkeissä eläkkeellä, koska hän nyt tekee todella aktiivisesti, pyörittää edelleen bisneksiään ja tuottaa sisältöä esimerkiksi juuri YouTubeen. Eli täältä löytyy sitten hänen oma kanavansakin, että jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Ja Kiyosaki on perustanut lukuisia yrityksiä elämänsä aikana, mutta se pääpointti hänellä sijoittamisessa on aina ollut kiinteistöt. Ja jos tätä kirjaa lukee, niin kiinteistöt on todella isossa roolissa. Tämä kirja itsessään on henkilökohtaisen talouden klassikkoteos. Siitä on myyty tietenkin miljoonia kappaleita. Ja tämä kirja kertoo Robert Kiyosakin lapsuudesta, jossa hänellä on kaksi isää. Biologinen isä, joka oli korkeasti koulutettu valtion virkamies, sekä hänen parhaan ystävänsä isä, joka oli varakas yrittäjä. Tämän kirjan kautta Robert vertailee näiden kahden miehen talousfilosofioita ja sitä, että kuinka heillä oli todella syvällinen vaikutus hänen omaan talouskoulutukseensa ja lopulta sitten myös tähän suureen menestykseen. Ja yksi näistä Rich Dad Poor Dad -teemoista on se, että rikkaat ei tee töitä rahan vuoksi, vaan sen sijaan ne saa rahan toimimaan heidän hyväkseen. Ja Kiyosaki väittää, että avain vaurauden rakentamiseen on hankkia tuloja tuottavaa omaisuutta sen sijaan, että keskittyisi vaan tähän perinteiseen palkkatyöhön. Kirjassa Robert Kiyosaki esittelee tämän passiivisen tulon käsitteen, eli passiivinen tulo on tulo, jonka ansaitsee työskentelemättä aktiivisesti sen eteen. Ja tämä voi tietenkin tapahtua sijoitusten, kiinteistöjen tai muiden keinojen kautta. Kiyosaki korostaa kiinteistösijoittamisen tärkeyttä, jota hän pitää yhtenä parhaista tavoista tuottaa passiivista tuloa. Varmaan tämän takia moni kiinteistösijoittaja, asuntosijoittaja, aloitteleva asuntosijoittaja on lukenut tämän Rich Dad Poor Dadin ja saanut siitä sitten sen lähtölaukauksen lähteä tähän asuntosijoittamiseen. Ja tässä kirjassa Kiyosaki rohkaisee lukijoita ajattelemaan kotiaan velkana, koska se vaatii jatkuvia kuluja. Ja tämähän on sitten myös suomalaisille todella vaikea ajatus, että oma, ikioma, ihana koti onkin oikeasti velkaa, ei tuottavaa omaisuutta. Ja myös se, ehkä se huomio, että kiinteistösijoittaminen, onko se, voidaanko sitä pitää myöskään täysin passiivisena, siitä voi olla montaa mieltä. No, jos sen pitää täysin passiivisena, niin se myös syö todella paljon sitä tuottoa, mutta ei mennä siihen nyt. Ja ehkä se kaikista nyt tällainen passiivisen tulon muodostuskeino on sijoittaa osakeindeksirahastoon. Jokaiseen videoon pitää saada näköjään indeksirahastot mainittua tavalla tai toisella. Toinen kirjan keskeinen käsite on talouskasvatuksen tärkeys. Kiyosaki väittää, että kouluissa ei opeteta meille rahasta ja että meidän on itse etsittävä tämä talouskasvatus. Ja tässä kirjassa Kiyosaki rohkaisee lukijoita oppimaan esimerkiksi kirjanpidosta, sijoittamisesta ja muista tämmöisistä taloudellisista aiheista, jotta sitten pystyy tekemään kunnon tietoisia päätöksiä omista rahoistansa. Ja huomiona, että tämä Rich Dad Poor Dad on vain yksi monista kirjoista, joita Kiyosaki on kirjoittanut.
ja henkilökohtaisesta rahoituksesta, ja se on kirjoittanut myös kirjoja sijoittamisesta, yrittäjyydestä ja myös varallisuuden rakentamisesta. Ja osa näistä kirjoista löytyy esimerkiksi YouTubesta äänikirjoina, että jos haluaa päästä kuuntelemaan, niin pistää hakukenttään Robert Kiyosaki, niin sieltä tulee näitä äänikirjoja. Myös tämä Rich Dad Poor Dad löytyy YouTubesta äänikirjana. Eli olitpa vasta aloittamasta taloudellista matkaasi tai haluat viedä ihan rikkautesi uudelle tasolle, niin tämä Rich Dad Poor Dad on ehdottomasti luettava kirja. Se opettaa tämän henkilökohtaisen rahoituksen perusteet, innostaa ajattelemaan rahasta eri tavalla ja antaa sitten joitain työkaluja taloudellisen riippumattomuuden saavuttamiseen. Eli jos joku kysyisi multa, että mikä asia on tässä kirjassa se ylivoimainen ykkönen, minkä takia esimerkiksi mäkin tein tämän videon tästä kirjasta ja olen suositellut tätä kirjaa aika monelle ihmiselle, on se mindsetti. Ei, sieltä ei löydy tämmöisiä yhdessä yössä miljonääriksi vinkkejä, ei niitä ole olemassa. Niin tämä mindsetti, että miten ajatella rahaa ja omaa talouttaan ja miten ehkä lähtee rakentaa sitä polkua kohti vaurastumista. Ehdottomasti suosittelen tätä kirjaa. Tässä oli muutama nopea pointti siitä kirjasta. Lukekaa se. Se on ykköskirja ehkä tämmöisessä talousmindsetissä, jos semmoinen asia kiinnostaa. Ei hätää, tästä kanavasta ei ole tulossa kirja-arvostelukanava, mutta tämä oli semmoinen teos, minkä ajattelin nyt erikseen tällä nostaa esille ihan videon muodossa. Mutta sunnuntaina tulee taas sitten kumminkin video ehkä jostain normaalimmasta aiheesta. Kiitos, näkemiin!